miten te päädyitte tekemään tätä projektia? No meillä oli koulussa, niin tuli projektikurssi ja sitten tuolta niin tuli Primavoveri tänne koululle ja tarjosi tuollaista oppilasprojektia, että tehdään Moodle-materiaalia niiden laitteista. Ja no se vaikutti mielenkiintoiselta ja ajateltiin, että no haetaanpa tuohon, piti sellainen lyhkäinen hakemus tehdä. Ja sitten pidettiin aivan työhaastattelut ja kävikin niin hyvä tuuri, että päästiin siihen. Miten se yhteistyö on sujunut noiden Primapowerin asiantuntijoiden, mentoreiden kanssa? No yhteistyöhän sopii oikein hyvin, että se lähti sitten heti vauhdilla, saatiin materiaalia, mistä opiskella sitä varastoa ja heti saatiin niin kuin kurssi käyntiin, että ruvetaan miettimään, että mitä pitää tehdä ja kuinka tehdään mitäkin. Mun mielestä se lähti aivan hyvin ja nopeaa siitä saman tien. Niin. Meidän kohdalla ainakin, ja varmaan kaikkien muidenkin, mentori oli panostanut tosi paljon, että jos mulla oli kysyttävää laitoin sitten päivällä sähköpostia, niin se oli ihan muutama minuutti, kun se on katsonut, että onko joku mun tekemä kuva ok. Mitä mieltä te olette tämmöisestä opiskelutavasta, missä tehdään yritykselle joku tuote tai työ? No, tää oli tosi hyvä, että sai suoraan tehdä firmalle niin oikeaa työtä ja mistä niille on hyötyä. Ja sai niin kosketuksen oikeaan työelämään. No, tässä oli ajatuksena, että opiskelijat pääsivät tutustumaan työelämään jo niin opiskeluiden aikaisemmassa vaiheessa, niin sitten olisi helpompi siirtyä myöhemmässä vaiheessa töihin sitten. Mitä, Esko, tämmöisellä opiskelijayhteistyöllä saavutetaan Primapowerin näkökulmasta? No, tällä kun saadaan tehtyä materiaaleja, saadaan uusia ideoita ja saadaan myöskin niin laajempaa näkökulmaa tällaisen niin tavallaan niin uuden tyyppisen materiaalin tuottamiseen. Kuinka tämä e-learning-materiaalin keskittynyt projekti on nyt sitten sujunut? Oikeastaan sen niin kuin yllätyin siitä, että oikeastaan kaikki pääsi läpi tosi hyvin ja tavallaan niin kuin kaikki tehtävät oli tehty niin kuin erittäin niin kuin sitoumuksella ja tavallaan niin kuin hyvin. Minkälaisen vinkin antaisi työnantajalle, joka harkitsee opiskelijayhteistyötä? Että opiskelijayhteistyö on antoisaa, mutta täytyy myöskin niin kuin olla sitoutunut tavallaan projektiin, että palvelee opiskelijoita, tavallaan kunnioittaa opiskelijoita ja antaa heille mahdollisuuden tavallaan niin kuin näyttää kykynsä.